Suomenkielisten työntekijöiden kielenkäyttäjäprofiilit ovat tutkimukseen pohjautuvia toimintamallien kuvauksia, jotka havainnollistavat työntekijöiden toiveita ja mahdollisuuksia käyttää eri kieliä työpaikalla. Nelikentässä vaaka-akseli kuvaa työntekijän asennoitumista kieliasioihin ja pystyakseli viittaa työntekijän näkemykseen siitä, millainen on hänen vastuunsa ja roolinsa työtoverin kielen oppimisen tukijana. Aloitetaan vasemmasta alalaidasta. Pragmaatikko tarkastelee työpaikan kielitilannetta käytännön näkökulmasta. Pragmaatikko ajattelee, että suomen kielen taitoa edellyttävään tehtävään ei voi valita sellaista työntekijää, jonka kielitaito on puutteellinen. Hänen mielestään kielitaidon kehittäminen on yksilön vastuulla, ei työyhteisön asia. Toisaalta hän näkee, että kaikkien työntekijöiden ei tarvitse osata suomea, koska asiantuntemus voi kompensoida kielitaidon puutetta. Kielistä kuormittunut ajattelee, että Suomessa pitäisi olla mahdollisuus toimia töissä suomeksi ja englannin käyttäminen tai monikielisyys ylipäätään kuormittaa häntä. Kielistä kuormittuneen mielestä työkavereiden suomen oppimisen tukeminen on haastavaa ja kielitaidosta johtuva epätasainen työnjako epäreilua. Hän ajattelee, että kielitaito pitäisi hankkia omalla ajalla työpaikan ulkopuolella. Kielistä kuormittunut on läheistä sukua kansainvälisten työntekijöiden pidättäytyvä perfektionisti profiilille siinä, että molemmat tuntevat ristiriitaa ammattitaitonsa ja koetun kielitaitonsa välillä. Kielistä kuormittunut saattaa kokea häpeää puutteellisen englannin kielen taitonsa takia eikä tunne, että pystyy toimimaan ammatissaan yhtä pätevästi englanniksi kuin suomeksi. Ylivieraanvarainen näkee monikielisyydessä ja eri kielten käyttämisessä työpaikalla mahdollisuuksia. Hän puhuu hyvää englantia ja käyttää sitä erittäin mielellään kansainvälisten työtovereiden kanssa. Englannin käyttäminen on hänestä kohteliasta muualta tulevia kohtaan ja osoittaa, että Suomi on osa kansainvälistä yhteisöä. Hänen mielestään työtovereiden ei ole pakko oppia suomea, koska Suomessa pärjää hyvin myös englanniksi. Ylivieraanvaraisen mielestä kieli ja kielenkäyttö ovat käytännöllisiä kysymyksiä. Koska kaikki osaavat englantia ja monet työhön liittyvät dokumentit ja termit ovat muutenkin jo valmiiksi englanniksi, englannin käyttäminen kaikkialla on käytännöllinen ja kohtelias ratkaisu. Vaikka ylivieraanvarainen ajattelee toimivansa kohteliaasti ja inklusiivisesti, hän saattaa tehdä kansainväliselle työntekijälle ja työyhteisölle karhunpalveluksen. Kaikki suomenkieliset työntekijät eivät välttämättä osaa englantia niin hyvin kuin ylivieraanvarainen ajattelee, ja toisaalta monet kansainväliset työntekijät ehkä toivovat, että he oppisivat suomen kieltä. Monet tarvitsevat suomen kielen taitoa arjessaan ja työyhteisö saattaa olla ainoa paikka, jossa heillä voi olla mahdollisuus harjoitella suomen kieltä. Fasilitoija ajattelee usein kielikysymyksiä ja huolehtii kielivalinnoista sekä kielellisen tuen tarjoamisesta. Hän ottaa kielivalinnan puheeksi ja monitoroi viestintätilanteita luontevasti siitä näkökulmasta, tarvitseeko joku kielellistä tukea keskustelun ymmärtämiseen tai oman puheenvuoron tuottamiseen. Fasilitoija tukee kieltä opettelevia työtovereitaan käyttämällä itse selkeää kieltä ja toimimalla tarvittaessa tulkkina. Hän ei vaihda kieltä englantiin heti, kun tulee ensimmäinen väärinymmärrys tai vuorovaikutushaaste. Toisaalta hän ei myöskään pelkää käyttää tarvittaessa sanoja muista kielistä ymmärtämisen varmistamiseen. Hän tiedostaa, että kansainvälisen työntekijän kielitaidon kehittyminen hyödyttää työntekijää ja koko työyhteisöä. Hyvän fasilitoijan ei välttämättä tarvitse olla syntyperäinen suomen puhuja, eikä varsinkaan kielenopetuksen asiantuntija.